Morjesta kaikille sinne ruudun toiselle puolelle, tervetuloa seuraamaan Elonurkkaa. Tällä hetkellä mä en ole tekemässä oikeastaan minkälaista videota tähän nyt heti ensi alkuun, eli 51st Movie siirtyy varmaan huomisen tai keskiviikolle, olen pahoillani sen kohdalla, mutta kuitenkin en lopeta sarjan tekemistä, koska lupaan ja vaan on oikeasti, tulee hyvä sarja olemaan, eli pelkkää muistella elokuvista, kuten tiedätte, ja seuraavassa on vuorossa Yöritarri, mutta siihen vähän myöhemmin. Nyt tätä semmoista asiaa niin kuin tynkää, että mun piti alun perin puhua tänään vähän parisuuden asioista, mutta mä ajattelin sen liittää sitten varmaan jo viikonlopulle, koska mä oon ihan tällä hetkellä semmoista toisenlaista fiilistilaa itseni kanssa niin kuin niihin liittyen. Ja mutta jos huomenna ei tule 51st Moviesia, niin huomenna tulee sitten toinen video, mikä liittyy sitten minun top 10 huonompi elokuva, mitä mä oon koskaan nähnyt, ja sen lisän tekeminen oli todella tuskaista, mutta voin sanoa, se oli sen arvoista. Mutta nyt liittyen näihin Seinfeld-juttuihin, näihin ensi alkuun, niin mä kerron vielä näitä muutakin asioita tähän loppupuolelle. Niin Japen kanssa juteltiin tuossa kommenttien kerran hetki sitten. Tai on itse muutama, viikonlopun aikana tosiaan, kun mä katsoin tuossa hänen vuoden 2017 odotelmat jutut, niin juteltiin näitä. Mä annan kullekin kuitenkin hänen niin kuin, omaan niin kuin mitä mä itse tein niin odotumissa asioissa niin tänä vuonna, niin mä merkkasin, että niin kuin yhdessä kohtaa merkkasin nelosena, että oman kanavan top 10 Seinfeld-jaksojen videon teko, ja hän antoi mulle semmoisen vinkin. Seinfeld on siinä mielessä jännä sarja, että siitä voisi tehdä vaikka 5 erilaista top 10-listaa täysin eri jaksoilla, eikä silti voisi välttämättä sanoa, että mikä listoista on paras. Kertoo jotain sarjan tasosta loppuun saakka, ja nostan hattua, että uskallisivat lopettaa, kun homma vielä toimi. Tuo on itse asiassa totta. Siis oikeasti Seinfeld jatkoi semmoisen 9 kautta, ja finaalijakso oikeasti jätti aikamoisen tyngän ainakin omalla kohdalla kanssa. Niin mulle tuli semmoinen pieni niin kuin, idea, semmoinen niin kuin käänne silleen päässäni tuossa tämän työpäivän aikana, kun rupesin miettimään asiaa, että miksi mä voisin vaikka tehdä silleen, että mä teen top 3 suosikkijaksot jokaisen hahmon tietyistä tilanteista, liittyen Georgiin, Elainein, Kramerin ja Jerryn asti. Ja sitten mä teen top 10, niin sitten vaikka niin kun kulminoin tästä loppupeleissä sen sitten niin kun vaikka tähän, niin kun sanotaanko tämmöiseen, niin kun, että mikä on top 10 niin kun all time favorite jaksot sitten kuitenkin. Mä ajattelin semmoista kokeilla tehdä, että elikkä mä tosiaan mietin tätä ideata, mä ajattelin uudestaan ruveta kaahtumaan näitä Seinfeldia ihan kokonaan. Ja valikoin sieltä mun suosikkijaksoja ja sitten tiettyjen hahmojen kohdalta, näitä 4 hahmon kohdalta, mikä on mun suosikkeja. Ynnän sitten top 3, teen niistä videoita. Niiden tekeminen oikeasti tulee olemaan iso homma, mutta mä koitan luvata tehdä sen ensi kuun aikana. Ja top 10 sitten kattaa niin kuin just nimenomaan sen, että mikä on mun suosikkijaksoja sitten yli kaiken. Ja mä koitan poimia sieltä semmoisen, mikä oikeasti on mun ylitse kaikki suosikkeilla. Mä en mene silleen niin oikeiden listojen mukaan, mikä on tehnyt, niin kuten tyyli Watch Mojo tai kaikki tämmöiset näin. Vaan niin mä menen omaan mielenmaan mukaan kuitenkin sitten, että mä niin vaan omia on suosikkeja heitä siihen sitten. Ja eli se on varmasti ensi kuun homma. Ja sitten tosiaan semmoinenkin, että 2 asiaa vielä tähän näin videon loppuun. Eli tosiaan kun mä nopeasti tässä parisuhteessa vielä kerron senkin, niin mä ajattelin tehdä tämmöisen, niin kuin tämmöisen oman niin kuin mielenkantaisen, niin kuin, vähän niin kuin tämmöisen mielipiteen, että minkä takia mä oon sinkku ja minkä takia mä en välttämättä halua olla parisuhteessa. Nämä on vähän tämmöisen, niin kuin, minkä takia mä sanon tätä asioita, mutta siihen on muutamat tekijät kuitenkin osiltaan liittyy. Mutta anyway, niistä vähän sitten myöhemmin. Semmoista asiaa tosiaan, että tänään tuli ilmi, että MM95-elokuvan tiedot on nyt sitten ihan finaalisti selvillä tämän vuoden joulukuun 27.12. tätä vuotta Suomi 100-vuotisjuhlakunniaksi tulee elokuvaksi tämä MM95 ja sen ohjaa Aleksi Mäkelä, ja olen todella onnellinen siitä, että nyt oikeastaan on tehty oikea ratkaisu näyttelijöiden suhteen, eli ne ei todellakaan valitse ketään niin kuin suomalaiseen niin kuin A-riviin, B-riviin näyttelijöitä niin kuin ollenkaan leffaan mukaan, vaan ne yksinkertaisesti ottaa sen asenteen, että ne ottaa 18-32-vuotiaita jääkiekkoa harrastavia tai kautta jääkiekkoa pelaavia henkilöitä näytelmään tähän näihin leijonien rooliin. Mä oikeasti uskon, että tämä on maailman paras niin kuin teko oikeasti. Tai sanotaanko Suomessa paras niin kuin käytäntö.
tehdä niin elokuvaa. Ja jos kaikki on nähnyt elokuvaa, niin Miracle, mikä tulee varmaan jossakin vaiheessa mun top 100 lista, tai top 50 first movies listansa mukana, niin Miracle on myös hieno elokuva siitä oikeasti, miten paljon oikeasti jääkiekko vaikutti yhteen maahan, eli Amerikkaan silloin aikanaan. Kuten mikä menee 95 vaikutti meidän Suomen menoon, niin Miracle teki myös saman homman Amerikassa. Eli suosittelen katsoa Miracle, oikeasti on aivan loistava leffa. Jos et ole nähnyt, niin suosittelen katsomaan. On yksi hienompia saavutuksia niin kuin mistä tahansa jääkiekon historiassa, kun USA:n nuorin yliopistojoukkue tasoisesti voitti Neuvostoliiton olympialaisissa päästäkseen finaaliin asti Suomea vastaan. Jei! Anyway, kuitenkin. Mikäs se mulla on se vielä yksi asia? Aivan tosiaan sekin. Eli nyt toi semmonen homma itteni kohdalla tässä, että mä pidän ensi kuun somettoman kuukauden. Eli mä en tosiaan kuitenkaan suoraan sanomatta ymmärrä, miksi mä sanon sen tänne YouTubeen. Mutta se johtuu ihan siitä, koska mä oon oppinut viime aikoina nyt tämän tämmöisen pienen käsityksen itseni kanssa, että Facebook on Facebook. Facebook on semmoinen paikka, niin kuin missä tavallaan keskustellaan ihmisten kanssa, miten päivä on mennyt, ilmoitetaan ihmisenä, miten päivä on mennyt. Joskus siellä oikeastaan on semmoisia, jotka napisee kaikista asioista. Joskus siellä oikeastaan on semmoisia ihmisiä, jotka niin yksinkertaisesti vaan ei tiedä yhtään, mitä ne tekee siellä. Ja joskus niin tuntuu siltä, että mäkään en silleen niin seuraa. Mä en seuraa koskaan aikanaan Facebookissa. Mä en ole koskaan tehnyt sitä. Mä en seuraa uutisvirtaa. Mä en ole vaan semmoinen ihminen. Ja just niin kuin näin tosi niin kuin rehellisesti pitää sanoa, niin mun mielestä Facebook, sieltä lähtien kun mä tutustun Facebookiin 07 silloin armeijan yhteydessä, niin se tuntui niin kuin oikeasti tosi niin kuin kriipiltä paikalta oikeasti, koska ajattelin, kun siellä on kaikki muutkin paikan päällä, sä näet mitä oikeasti julkaiset siellä sitten vähän väliin niiden kohdalla, niin joo, jei. Mutta mä oon oppinut myös senkin, että se mitä mä teen Facebookissa ylipäätänsä, mä vaan julkaisen sinne, mitä mun päivän aikana on tapahtunut. Sitten semmoisia kiinnostavia uutisia tai hauskoja kuvia mä laitan semmoisen about 3 kertaa päivässä. Tai saattaa mennä jopa ylitekin 9 kertaa, mutta mä en voi sille mitään, koska mä tykkään muutenkin Facebookissa oleskella. Mutta mennään tähän sitten siihen asiaan, että ihminen tarvitsee myös muutakin aikoja olla elämässä tekemässä jotakin muutakin. Tällä hetkellä minä kun olen tässä tilanteessa, keskiviikkona on mun viimeiset hetket. Anteeksi, huomenna tiistaina itse asiassa on mun viimeiset hetket somessa, ennen kuin mä aloitan sitten kuukauden somettoman hetket. Eli mä olen oikeasti siinä vaiheessa, mitä mä teen, niin mä luultavasti katson aika paljon elokuvia, silloin mä luultavasti katson myös Netflixistä elokuvia, keskityn enemmän siihen, niin ja koetan välttää somessa piipahtamista. Mä kuitenkin käyn lukemassa uutisia maailmalla, mutta mä en piipaha ollenkaan Facebookissa, saatikaan mä pistän Instaan mitään päivityksiä oikeasti. Mä niin tulen nauttimaan somettomaan hetken oikeasti siitä, mitä mä pystyn tekemään. Ja mitä mä oikeasti tehdäänkään Facebookissa ylipäätänsä kaikki? Siis se on oikeasti vaan paikka, niin missä vaan ilmoitetaan, missä mä ollaan ja missä kuljetaan. Ja se on oikeasti hienoa päivittäin nähdä, mutta oikeasti ootteko miettinyt silleen niin jatkuvasti, että mikä niin Facebookin tarkoitus oikeastaan itse asiassa on alun perin ollut? No, katsokaa Social Network ja lukekaa kirja liittyen tähän Facebookiin. Oikeasti siis tämä on niin kuin ihan, Facebook on niin kuin all over the place. Se on, niin kuin, se on vähän niin sama homma kuin Twitterkin on oikeasti. Mä en itse käytä Twitterin pitkään aikaan sillä ainakaan tukea, että mä kuitenkin silti. Niin Facebook on vähän niin kuin tämmöinen paikka, niin kuin, missä mäkin päivitän aina mun videot sille ylös kaikille, että hei mä oon tehnyt tässä videoa, voitko käydä katsomassa, tai niin kuin mä en ole silleen, mä en pakota ihmisiä käymään oikeasti katsomaan videoita. Ja mä inhoan oikeasti semmoisen ihmisen, joka tekee silleen, niin kuin, että hei oikeasti subscribeatkaa meikäläisen kanavaa oikeasti, koska mä haluan nähdä, näyttäkää mun videoita, mä vaan teen sen takia, koska hei mä oon tehnyt videon, jos haluat nyt se katka, niin se katka, ei mulla väliä. Ja tässä mennään taas siihen pisteeseen, mistä mä niin nopeasti voin vielä vähän napista ihan yhden asian. Ihan näin suoraan sanoin, YouTube on mulle harrastusväline. Mä oon monta kertaa tämän toistanut. Mutta se käsite, mikä nyt YouTubesta saadaan niin kuin erolla sitten myös Facebookinkin, niin YouTube, kun mä ensimmäistä kertaa tutustuin, mä tykkäsin katsoa sitä paikkana, että niin kuin siellä voi katsoa videoita. Facebook on mulle semmoinen paikka, missä mä vaan informoin, mitä päivän aikana on tapahtunut, ja that's about it. Aina kun mä herään, mä oon herännyt, mikä mun fiilistila on, jos se on hyvä, mä pysän tyytyväisen taikka siihen, niin
Ja sitten semmoisen hauskan pienen gifin, jos mä löydän sieltä. Jos ei löydy mitään hauskaa gifiä, niin mä vaan pistän silleen, että se on siinä. Sitten mä pääsen töistä, ilmoitan miten työpäivä meni, bla bla bla, se on siinä. Sitten otan nukkumaan minun aikaa, bla bla bla, sen niin sitten, tässä valit, mä lähden pois. En mä sen enää päteekään Facebookissa. Niin mä harkitsin nyt pidemmän aikaa tässä nyt, että millaista oikeasti olisi elämä ilman Facebookia. Mä teen tämmöisen kokeen itseni kanssa. Mä oon joko ensi kuusta eteenpäin. Mä teen haasteen itselleni ja voin sanoa, että tämä ei ole mikään maailman helpoin haaste. Nyt mä sen teen. Moni ihminen tänä päivänä ei käytä paljon Facebookia. Sen mä ainakin tiedän. Mä oon kysynyt työkaverilta, käytätkö sä Facebookia? En mä semmoisen ole menossa. Mä oon kysynyt, oot sä käyttänyt Facebookia? En mä käyttänyt. Mä tunnen jopa muutakin ihmisiä oikeastaan, jotka on tietää, mikä on Facebookia, mutta ne on vaan se, että en mä sitä käytä. Ja tässä se on se hyvä ydin. Ne on tottunut siihen oikeasti, mitä me eletään tänä päivänä. Ja mä olin joskus aikana ollut Facebookia ilman aikaisemminkin, ja voin sanoa oikeasti, että se oli tuskaa, mutta mä oikeasti kestin sen, ja voin sanoa, ihmiset, se on helvetin helppo olemaan Facebookia. Niin mä tein tämmöisen pienen tempauksen itseni kanssa, vaikka mä olisinkin ensi kuukauden ilman Facebookia. Tämä on ehkä vaikeampia päätöksiä, mitä voi oikeasti ihminen tehdä, ja voin oikeasti sanoa, se helpottaa varmaan elämää enemmän kuin helposti. Jos Facebook ilmoitetaan, että onko kaikki kunnossa, totta kai mä voin sitäkin myöskin tehdä tämän tauon aikana. Mutta miettikää sitä aikaa, kun ei ollut Facebookia. Mitä me tehtiin? Suoralta sanomalta voi sanoa, mä en oikeastaan tehnyt yhtään sen enempää mitään muuta kuin nauttinut elokuvien katsomisesta, pelasin paljon, olin kaverten kanssa ulkona, kävin kaupungilla, tein kaikkea sellaista oikeasti, mitä mä en ikinä ole varmaan tehnytkään. Ja mä muistan, kun sitten tulin takaisin sitten kouluaikaan, kouluelämään, niin mä käytin hirveästi Facebookia, bla bla bla, päivittäin. Jotenkin tuntui niin kuin, että hei oikeasti, mä oon vähän liikaa täällä paikassa. Niin mä nyt ajattelin tehdä tämmöisen pienen tempauksen. Mä en tiedä, miten paljon tämä vaikuttaa meikäläisen elämään yksityisestikään, mutta voin sanoa, mä olen tämän vuoden loppuun asti, 2017 asti, okei, hölmätempaus. En varmana ole todellakaan, kun oikeasti ajattelee. Mutta mä koilen tämän kuukauden olla ainakin nyt ilman Facebookia. Katsotaan, mitä tapahtuu sitten. Mutta niin mä koilen kuitenkin myös oikeastaan vähentää somen käyttämistä, koska Facebook on yleensä kuitenkin sellainen paikka, mihin yleensä oikeasti ihmiset niin kuin ilmoittaa, että oikeasti mitä on tekemässä. Ja oikeasti sitten niin käy katsomaan sitä, mitä sä oot tehnyt oikeasti. Niin kun sä oot olla myös huolissakin, missä sun ei näkynyt missään. Ja totta kai se löytyy Facebookista, missä olet ollut viimeksi. Niin ihan näin suoraan sanon oikeasti, niin mä annan teillekin semmoisen haasteen. Testakaa oikeasti vaikka niin kuin viikko tai kaksi viikkoa tai yksi päivä tai tällainen ilman Facebookia ja somea oikeasti, koska mä ymmärrän, some on joillekin niin kuin semmoinen the most important vehicle today. Mutta miettikää niitä henkilöitä, jotka oikeasti ei ymmärrä edes Facebookia tai edes tiedä mitään Facebookista tai saatikaan se on kuullutkaan mitään Facebookista. Mutta ihan näin suoraan sanon oikeasti, niin mikä sen helpompaa voisi olla, kun kokeilla olla somea ilman edes yksi kuukausi. Ja mä testaan tämän itseni kanssa, mutta jos näin käy, että mä kestän olla ilman somea yhden kuukauden, niin kestän sen. Mutta mä en kuitenkaan testaa mitään tapaa, että mä olisin sitten eteenpäin vuoden asti, vaan mä koitan vähentää somea, koska oikeasti siitä tulee oikeasti helposti riippuvaiseksi. Ja sä päivittelet joka ikinen kuva, hei kuunnakaan, hei lisemmin, vaan niin kuin testatkaa oikeasti. Ja muistakaa sitä aikaa, kun oikeasti ei ollut somea. Mitä te itse teitte? Jotkut varmasti pelas pelejä, kuten mäkin. Joku katsoi varmaan leffa, joku katsoi telkkaria. Nautti elämästä, kävi vaikka kalassa, lenkillä, pyöräilemässä. Teki ruokaa, harjoitteli ruoan tekoa, kävi nuotion reissulla, soutamassa, suokävelyssä. Pelasi suopotkupalloa, ratsasti hevosella, kävi koiria kävelemässä, kissejä kävelemässä, auttoi vanhoja naisia autotien ylitte ja korjasi vaikka liikennevaloja tai teki vaikka laskutasetehtäviä, mitä tahansa. Niitä ei ollut ilman, ennen niitä ei ollutkaan Facebookia keksitty. Mä en edes tiedä, mikä internet oli ennen kuin mä tutustuin siihen ja mä olin hetsille, taapun paikka. Vaan oikeasti internet, okei, se on hyvin tehty keksintö. Se on niin kuin yksi maailman hienompi keksintö, kuin tämä voi ollakaan. Mutta
Kaikista ei kuitenkaan tarvitse ottaa mitään vinkkejä tai vaaria internetissäkään, koska oikeasti siellä on näitä asiantuntijahommia, mä en niistä välitä paljon paskaakaan. Mutta se oikeasti, mistä mä en niin tykkää internetissä ollenkaan, että kaikki asiat pitää olla silleen, että oikeasti onko noin tapahtunut? Onko tuo oikeasti totta? En nyt en usko. Mä oon semmonen ihminen, että mä luen uutisia, mä luen aina sen rivien välistä. Mä en koskaan ole silleen, että se otsikko on silleen, okei, okay, tuo on tapahtunut. Tuo on tapahtunut. Tuo on totta. No niin, tuo on mahdollista. Tuo on mahdollista. Voi vittu, onko tuo oikeasti mahdollista? Mä en oo silleen koskaan. Mä oon niinku silleen, että okei, okay, se on tapahtunut. No, mitä sitten? Mä voin luo lehtiä. Mä oon sinne. Mielenkiintoinen uutinen. Tuo on hyvä uutinen. Okei, okay, mä teen tälleen. Mä en koskaan niinku silleen, että melkoisen ihmisellä... Mä tein sen ainoastaan vaan silloin oikeasti, jos joku henkilö, joka on niin merkittävällä niin siinä tavallaan, niin kuin, se on tavallaan niin silleen, vaikka kulttuurisesti, kyllä mä niistä kuitenkin silleen raportoin, mutta kuitenkin tässä on vaan sekin ifi juttu, että niidenkin laittaminen aika turhaa, mä myönnän sen itseni kohdalla kanssa. Mutta silti, miettikää oikeasti, minkälaista elämä oli ilman internettiä. Mitä te teitte? Laittakaa kommenttia oikeastikin tuonne. Eli sen takia mä teen tämmöisen tempauksen, kuukausi ilman somea, mutta se ei koske kuitenkaan YouTubea. Mä teen YouTubeen videoita, laitan tänne videoita vähän väliä ja otan niitä kommentteja. Eli askiakaan mä en tuu käyttämään pitkään aikaan Instaa enkä Facebookia. Se on siinä, se on sanottu. I'm done. Nähdään huomenna joko 51st Moviesin tai sitten ton top 10 huonompi elokuvien linjalla. Ja mä rupean kehittelemään tätä mun Seinfeld-kategoria-hommaa. Kiitos Apelle siitä vinkistä. I'm done. Mä menen nauttamaan illastani. Nähdään ihmiset pidemmän ajan päästä. Huomenna tai keskiviikkona jotenkaan. Adios, amigos, amigas. Ja palataan sitten seuraavan kerran. No nääpä. Pitää mennä tässä enempää jankkaamaan. Nähdään vielä huomenna ja keskiviikkona, mutta mä kuitenkin sitä pidän vähän vapaalta myös YouTubessakin välillä. Sen kun tulee sellainen sopiva hetki tehdä videoita kuitenkin, niin that's about it, mitä mä teen. Niin. Anyway, mä oikeasti jonkun jankkaan kaikista asioista. Siis tää on tätä, kun mä en oikeasti tee yhtään mitään käsikirjoituksellisesti. Niin nyt mä teen tämmöisen, että nyt video ohitte. Nähdään huomenna. Moi.